peli. Jukurit voittaa aloituksen, Pihlström viivassa, Palve ampuu, tuo laukaus blokataan, Palve saa uudestaan kiekon, Roy Pihlström. Pihlström ampuu ja siellä tuo veto peitetään ja sinne vähän innoittavasti tulee tuo. Ja kiekko on maalissa, Riku Pitkänen pistää kiekon takatolpalta tyhjiin. Siellä veto blokattiin ja loukkaantuuko siinä samassa sitten hokkipelaaja. Jukurit jatkaa pelaamista ja pelaa Riku Pitkäselle takatolpalle tyhjään paikkaan. Ja Riku Pitkänen pistää kiekon häkkiin, kun ensimmäistä minuuttia Kalevan kankalla ei ole saatu täyteen, niin kotijoukkue johtaa 1-0. Tässä nähdään tuo tilanne, Kutik. Palve kädet käy ja hyvä rystysyöttö Riku Pitkäselle ja Riku Pitkänen pääsee sieltä takatolpalta iskemään tyhjään häkkiin. Näin Jukurit johtaa 1-0, Kutik ja Oula Palve hyvin löytää vielä Pitkäsen täältä ja Pitkänen pääsee raitipuolen pelurin ja saa hyvin haltuun ja etutolpan juuresta 1-0 Jukurit ylivoimalla 1-0 johtoon. Tässä vielä herkut 5 torjuntaa ja Jukurella rangaistuksia, tai aloitetaan nyt siitä päästä, katsotaan tämä tilanne, kun kiekko menee häkkiin ja sieltä pääsee läpiajoon Niko Saarenpää ja kliininen viimeistely, jos aloitti Jukurit räväkästi tuon avauserän, niin kyllä aloittaa Hokki terävästi tämän toisen erän. Saarenpää pääsee läpiajoon ja pistää kiekon niin ylähyllylle kuin olla saattaa. Tyylikäs maali Saarenpää. Läpiajoon, sieltä pääsee karkuun Jukuripuolustajien keskeltä ja ranteella tuonne kilpipuolen yläkulmaan. Kutik pitää kiekkoa viivassa. Hyvin taitavasti Kutik sai pidettyä, mutta sitten sen jälkeen tuo rystysyöttö menee suoraan Hokin pelaajille. Ja nyt tulee sitten Hokki alivoimalla ja tolppaan kilahtaa ja Toivo pistää kiekon maaliin. Ristikkoon kilahtaa ja Toivo pistää kiekon maaliin. Hokki tekee alivoimamaalin. Antoni Kutik hyökkäyspään siniviivalla piti kiekkoa ja yritti rystysyöttää, Humaloja pääsee siitä katkoon. Humaloja menee ensimmäisenä, ampuu ristikkoon ja tässä Toivo potkaisee, mutta saa mailan vielä väliin, että ei ole missään nimessä potkumaali. Luistimella haltuun ja Riku Toivo pistää kiekon. Tässä näkee ristikon kautta ja siinä luistimella ja Toivo pistää mailan väliin. Ja näin Humaloja, Miska Humaloja, joka ampui ristikkoon ja siitä pääsi sitten. Ja Humaloja pistääkö kiekon maaliin, pistää aloituksen jälkeen. Miska Humaloja pistää aloituksen jälkeen, ei pistää eteenpäin ja tökkää kiekon tyhjään maaliin. 1-3 Hokki ratkaisee. Miska Humaloja nousee ison rooliin. Edellisessä pelissä ei ollut mies täällä Mikkelissä kokoonpanossa. Edellisessä hokkivierailussa nyt Humaloja ottaa aloituksen ja pistää kiekon ropelina tuohon maalin eteen. Miska Humalojalta aloitusvoittoja. Näin sitten Hokki ratkaisee. 1-3 taulussa tyhjä maali. Gemener palaa maalille, mutta siinä tolpan juurista Humaloja pistää. Jukureiden ja Hokin välinen mestiskamppailu täällä Kalevankankaalla on päättynyt. Vierasjoukkue Hokki otti jälleen vierasvoiton Kalevankankaalta 1-3. Lukemat Jari Laukkanen pöydän ääressä ja Antti Pennanen kotijoukkueesta. Papu, sinun ajatukset tuosta pelistä? No joo, ensimmäinen kymppi, niin sanoinkin tuossa, ja mikä tekninen aikalisä se oli, onkin tuossa se nimike, niin kyllä meillä osa pelaajista oli ihan bussissa, että varmaan oli vahva lähtö niin kuin kotijoukkueelta, mutta kyllä niin kuin ihan oltiin purjeessa ja ei oikein niin kuin, sanotaan ihan suoraan, että niin kuin sieltä kärkiketjuista niin miehet oli kyllä niin kuin jossain muualla kuin tässä tapahtumassa, mutta hyvä näin, että ei Jukurit tehnyt siihen enempää maaleja siihen hetkeen. Ja siitä eteenpäin sitten mun mielestä ensimmäinen eräkin niin kuin tasottu. Ja pelin juoksu oli koko lailla samantyyppinen kuin nämä varmaan kaikki pelit täällä on ollut. Että ollaan kärsivällisiä ja puolustetaan jämäkästi. Ja sitten uskotaan siihen, että niitä paikkoja tulee. Ja näin kävi tälläkin kertaa. Ja varsinkin tuohon viimeisen erän, sanotaan niin kuin tuohon, me ollaan kehitytty pikkuaskelilla tuossa, että noissa erikoistilanteissa, kun kaveri ottaa maalivahtia pois, että se oli alkukaudella kyllä sellaista niin sanottua juniorikiekkoa, niin nyt on ihan järkeviä ratkaisuja ja ihan miehekkäitä niin kuin kamppailuja ja sitä kautta niin kuin ei tule enää sellaisia ilmaisia tasoitusmaaleja tai tällaisia kaverille, että siitä niin kuin myös iso kiitos tuosta lopun pelaamisesta ja sen myötä sitten saatiin se viimeinen maali tyhjiin tehtyä ja en tiedä, jotenkin päällimmäinen tunne kuitenkin on, että ihan ansaittiin tämä voitto tänään ja hyvä kova peli ja siinä päällimmäiset mietteet, kiitoksia.
Kiitos. Pendo 1-3 taulussa. Minkälaiset sulla ajatukset tuosta pelistä? No hyvin semmoinen, mitä ennakoini pelistä tuli. Kisa siitä, että kumpi saa kiekohallinnan ja siitä käytiin kovaa vääntöä ja kovaa kamppailupelaamista. Lähdettiin hyvin liikenteeseen, eka kymppi meidän ja myös tuloksen puolesta johdettiin ja oli hyviä asetelmia. Siinä Hokki sitten vähän jäähyjenkin kautta mukaan peliin. Toka selkeästi Hokille sai siihen maaliin ja sitä kautta hallitsi peliä, sai pidempiä hyökkäyksiä ja sitä kautta pysyi pelin päällä. Kolmanteen vähän muutettiin pelaamista, koitettiin löytää lääkkeitä vähän. Ja vähän tuli semmoinen olokin, että vähän jotain alkoi löytymäänkin ja oli hyvin levollinen olo. Ja saatiin hankittua sitten kovan työn kautta Hokille toinen jäähy ja tuli semmoinen tunne, että josko tuohon sitten ylivoimalla, mutta kävikin toistepäin, että meidän johtavat pelaajat vähän pelasi siinä kyllä huolimattomasti ja antoi sitten sen alivoimamaaliin. Mutta tänään näin, mulla on hyvin selkeä kuva siitä, että missä me ollaan ja mitä meille pitää tulla lisää. Ja se on kuitenkin se päällimmäinen juttu tässä vaiheessa. Ei muuta, kiitos. Maalit oli sellaiset, että 44 sekuntia 1-0 maali, toinen erä 28 sekuntia 1-1 maali ja niin kuin sanot sitten, niin alivoimamaali, niin sillä tavalla vähän semmoisia omituisia maaleja. No joo, sillä lailla nyt heti tämän pelin jälkeen muutenkin kuva, että niin kuin mestispeliksi, niin ihan huippupaikat molemmilta, niin kohtuu vähissä ja tasan. Että kyllä molemmat valmentajat nyt ainakin tuntee toisensa ja sitä kautta sitten ehkä sen pelaamisenkin ja sitä kautta niin pystyy ottaa toiselta vahvuuksia pois. Kiitoksia Hokki vierailusta, kiitos Papu, kiitos Pendo, kiitos tästä illasta.